Se on kun toi sorvisa vedetty, mutta rautasahalla katkaistu toi. Tosta on mitotettu viimeisen päälle muuta kuin toi. Siihen uusi pää tilalle. Tohon porata reikä, laittaa kierretanko niillä yhteen, sit hitsata ympäri ja tasoittaa. Niin. Sit siinä on uusi vaihdeakseli. Tommonen tossa. Tossa on toi poliin on tossa. Joo, nyt on tää toinen pää katkaistu tosta jonkun kaksivaihteisen paskamoottorin. Niin nyt nämä kaksi liitetään yhteen. Ja sit mulla on tällä päällä oleva tää vaihdeakseli koko. Tää maksaa Ruotsissa, mä säästän 150 nyt tässä näin kun mä teen tällä. Ja sit mulla on tohon. Ei tarvitse ostaa tommoista. 150 tässä nyt säästyy taas. No siihen tulikin nyt vahingossa toi 6 millin reikä. Se olisi pitänyt porata tosiaan vitosella ja sitten 6 kierteen, mutta laitetaan nyt se tosta niin 7 millinen tohon kierre ja muuta kuin toi tonne sisään ja hitsata ympäri ja siinä on vaihdeakseli sen jälkeen.